Alushuovan asentaminen aloitetaan mittaamalla katon pituus. Sen pystyy myös tarkistamaan koontioiheesta, mutta se kannattaa aina varmistus mitata katosta suoraan. Sen jälkeen kun katon on mitannut, siihen mittaan lisätään 6 senttiä, eli alushuovan ylitys kattoreunan yli. Huovat kannattaa leikata etukäteen valmiiksi ja antaa niiden suoristua jopa 1 vuorokauden verran, jolloin päiden kääntyminen saadaan oikaistua. Kun alushuopa on rullattu paikoilleen, on hyvä vielä tarkistaa, että se tulee joka paikasta yli sen 30 milliä eli 3 senttimetriä. Nyt kun alushuopa on asennettu, niin taitamme ylimenevän osan räjäytyslaudan päälle. Tämän jälkeen pääsemme asentamaan räjäytyspellit. Huopataitos estää kosteuden pääsyn räjäytyspellin ja räjäytyslaudan väliin.